lähdetään sitten Kenkäraleen täältä metrosta ja tuut sitten Kivenlahden tai Kampin suunnasta, niin paras reitti on tää, mistä mennään bussiterminaalin laitureille 10 tai 11 ja sitten tuossa on Itätuulen kuja. Ja yhteensä 3 metrorappuset, niin ensimmäiset lähtee heti tästä. Kun sitten metrorappuset on noustu, niin käännytään oikealle ja tästä olisi mahdollisuus lähteä muuallekin, mutta mennäänpä tänne näin. Täältä löytyy sitten tämän käytävän päästä, niin löytyy sitten toiset metrorappuset. Ja kun näistä pitkistä rappusista on päästä ylös, niin etsitään vielä 3. rappuset. Ja ne on nyt tässä meidän edessä, mutta ne täytyy löytää täältä kiertämällä tälle puolelle. Eli nyt me ollaan ensimmäisen kerran niin, että tuossa lukee Helmakuja. Eli rappuset ylös. Nyt me tullaan sitten rappuset ylös ja me tullaan tähän Helmakujan uloskäynnille. Ja ihan suoraan edessä näkyy ovi, niin siitä mennään ulos. No sitten tultiin ulos. Ja nyt ollaan tosiaan tässä pienellä kävelyosuudella. Ja Kenkärale löytyy lähes kulman takaa, kun me seurataan vihreätä työmaa-aitaa. Eli aidalta me käännytään vasemmalle ja jatketaan suoraan. Ja tätä saa nyt sitten kävellä niin pitkälle kuin pääsee. Ja tälläkin suunnalla niin meitä vastassa on taas työmaa-aita. Ja tämän työmaa-aidan kohdalla me käännytään taas vasemmalle. Ja nyt tämä työmaa jää täältä tullessa oikealle. Ja Kenkäraleen on muutama 10 metriä matkaa. Ja näin me löydetään sitten täältä metron suunnastakin tullessani Kenkäralen sisäänkäynti. Tervetuloa!